yö. Mä vihaan meriyötä. Tai meriyötä vihaan. Koska se on vielä pahempi kuin oikea yö. Mulla on kyllä nyt nuhaa ainakin. Paitsi meillä ei oo papereita, että mä pystyn ottaa silti vähän niistä. Okei, pääsi. Mikä? Okei, sä pääsit tänne. Wow. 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 Yay! Mitä tuotte paljon? Miksi mä kiljutin paljon kanssa? Pidetään tämän, koska ei minä tarvi sinua. Minä tarvin tämän. Okei, nyt otetaan. Hei kaikki, tiedätkö, että mä rakastan tätä peliä. Mä rakastan myös muita pelejä vielä paljon, kun tätä kyllä paitsi mä silti tykkään tästä. Näetkö sä tuon kerroksen tuolla? Tuolla missä mun lamppu on. Oh my god, niin meidän pitää mennä tonne. Me saa vaan hyvää juttua. Okei, mennään nyt. Kato toi kerros tossa. Mikä toi on? Hei, kumpi toista on hieno? Pitää vain tää. Hei, mennään kattoo tätä ensin. Se sit toi tänne jälkeen tuota toista. Mikä tämä nappi on? Okei, mennään vaan nyt. Mikä tää on ees? Okei. Oh my god, mun ei pitänyt tehdä Okei, koitetaan sillä tätä, näitä. Tätä. Eikä ei. Okei, nyt mä teen Oh my god. Mikä toi hyppees oli? Mulla on aika paljon ruokaa nyt. Paitsi tuolla ei oo kyllä ketään. Täällä. Eikä tässä hyppyjutussa. Mä luulen, että täällä ei liittaks tää nyt? Meniks tää talo nyt pois jotenkin? Vai tapahtuuko vaan silleen, että
Okei, mennään vaan. Mennään vaan täällä. Mä kiipeän. Nyt. Mikä? Äsken vähän kavin jutulle ja mä laitoin tämän pausille, että tälle ei varmaan tapahtu. Okei, vai sitten tehdään nyt tälleen. Me päättää tätä. Vedäpäs sitten taas. Okei, tää on aika hieno. Baby. Mikä toi tuolla on? Toi mun piste. Okei, mennäänpäs tunne. Tämä tässä. Mikä tämä on? Se on varmaan talokannas. Tämä on aika hienoja kans. Vähän ei ole rikas siis. Koska täällä on vaan tätä juttua. Näinkö sä itse näin ihan oikeesti? Täällä on Doors. Telkkarissa on Doors-hirviö. Mä kaatu sinne. Pitääkö sun olla ihan nälhänläinen? Okei, pitääkö sun olla oikeesti tommonen? Pitääkö sun oikeesti tehdä tolleen vaan toisille? Toi saa turpaa, kun se tulee sinne. Ei nyt ihan oikeesti. Ei saa ihan oikeesti turpaa. Mä vaan huisin. Okei, ja nyt tehdään tälleen. Ja sinä tulet siihen. Okei, koitetaan nyt. Mä laitoin nää turhaa tähän, koska mä näin, että täällä oli tikkaat. Okei, mennäänpäs tänne. Ei tiputa. Kato, täällä on Doors. Mitä Doors tekee täällä? Mä kyllä tarvin tämän täältä. Please, ota se. Mä en pysty edes ottaa tota. Okei, mä kyllä tarvin tätä. Mun collection pie. Mä siltä tätä. Mä tarvin tätä täällä. Ja mä voin laittaa tuohon jotakin. Jos mä pääsen tästä pois. Okei, hyi. Nää on hyi näitä. Nää on ihan akleja. Tai ne on ihan hyi. Nää näyttää pelottavalle, koska nää näyttää silmiltä. Me please pois. Miksi aina voi olla jotakin pelottavaa täällä aina? Välillä on pelottavaa kyllä. Paitsi se ei haittaa, koska sä oot mun koska mä pystyn tehdä sen pelottavan jutun aina. Ehkä voitais nyt hakea tänne jotakin valoa. Vaikka.
Okei, nyt ei. Mä en ole ikinä nähnyt tämmöistä taloa. Mä muistan sen joskus, kun ei halunneet, että mä tuun niiden vielä tähän niiden taloon, vaan siis ne meni tästä pois. Ja mä sain ihan itse pitää niiden talon. Tai mä en tiedä, että saiko menikö se vielä pois. Ja katsoin tästä, paitsi niitä ei ollut enää tässä. Ja musta oli kiva, paitsi mä muistan sitten, kun ne leftas, mä muistan, että ne alkoi tietämään, että mä en koittanut ärsyttää niitä. Että sit minun alkoi vähän sydättää, että oi, ne on minun kavereita kyllä aina. Ja sitten vaan tulee takas tänne. Okei, tänne mä en laittaa mun ruokia, jos mulla on kyllä nälkäiset. Okei, tää laitetaan tänne. Ah! Oh my god. Wow. Nyt te pääsivät Oh my god. Miksi sä voit olla? Mitä tarvin tätä? Miksi tämä tuli tänne? Okei, nyt mä laitoin ton. Mä en oo vielä valmiina tuohon. Kaikille. Mä menin ylös. Meidän menet. Mä tiesin, miten ne voi ottaa pois ne yhdet jutut. Että mä vaan laitan laatikko, mä heitän niitä laatikolla. Ja kasvoin töniin niitä pais mä niin osa. Mä osasin joskus paitsi sanoin, että mä painoin jotakin nappia siitä. Sanoin, mutta että mä en pysty enää niinkö töniin niitä. Tai mä vaan sanon töniin niitä vaan. Enää. Oh my god, oksas. Okei, ei sittenkään mitään. Okei, me tarvitaan vielä tämä. Mä näin salaisuuksia täällä. Miksi ne laittoi niiden salaisuuksien jutut tänne? Okei, täällä on kyllä enempää salaisuuksia, mä luulen. Tai jotakin vaan. Katso tätä taloa, kun täällä ei ole melkein mitään edes. My god! Ehkä tänne tuli. Tää sänky. Täällä! Oh my. Kuka käskee iso Liljaa tolleen? 7-vuotias Liljaa tolleen? Kaikki. Minä olen oikeasti 7 vuotta. Paitsi mä silti teen videoita vaikka mä 7 vuotta. Hei. Sinä voisit olla tässä. Oh my god. Närsyttävät on tässä. Meidän menet. Mä voin vaan sen täältä pois. Vai älkää please tulko tänne.
Tai saat tai te jutut saat turpaa. Ne oikeastaan turpaa. Ne saa niiden potkut. Ne saa niiden potkut kyllä. Tupi. Lemonade. Banadidididid. Beep. Lemonade. Lemonade. Okei. Mä ehkä antaisin nyt muille taas sen talun, jos se vaikka vielä käyttää tätä. Vois vaan syödä mun lemonade. Okei, ollaan vaan tässä syövässä näitä mun lemonade. Koitetaanko tätä nyt? Okei. Mä oon kyllä hakee täältä tämmösen jutun. Ehkä toi talo vaan voisi olla minun oma. Näinkö jotakin? Oh my god. Täältä tuli se. Te ette varmaan nähnyt, että tuli semmonen poisi näin. Se tuli täältä. Se yksi juttu. Oh my god. Pääseksestä ne. Varmaan ei osaa kiivetä. Oh my god. Tyttö on se ei enää pysty saa minua. Okei. Mitä täällä on liuku? Mä oon kyllä mennä hakemaan ton vihreän laitin tuosta. Tää vihreän laitin. Kato, tässä se oli se yksi bug. Mun veli tänään sanoi minun bug, se ei enää bug. Toi on bug. Mun yksi veli on aina kiusaa minun nimeltään Junnu. Vai Leevi ei kiusaa kyllä, koska se on kiitti mulle aina kyllä. Paitsi Junnu ei ole. Hei. Tuon pitäisi olla mulle. Minun pitää katsoa joku juttu, että ne portaat on poistettu. Ai niin, mä en ihan tykkännyt tosta, että mä vaan lähdin tänne. Ai niin, Tämä on kyllä hieno. Paitsi nyt tähän. Jos mä kuolen, sitten video aikoo tappautua. Tai video aikoo loppua, jos mä kuolen. Koitetaan hypätä tosta tonne. Okei, mä oon kuollut. Taloni. Miten nää? Eiks noita saa? Okei, bye. Ehkä ei ollut sittenkään mennä pois. Pois minä tarvitaan hienot lelun. Oi pikku.
Sinä olet hieno. Minä voisin laittaa nämä lelut. Minä tiedän, minä voisin laittaa nämä lelut. Antaaks koko ajan joku mulle näitä? Anna minun vaan laittaa toi tonne. Ei. Näitä ei jätetä tälle. Onks tää mun? Ei ne on mun. No ne jonkun muun ovat. Paitsi sinä tulet vielä minun kanssa. Koska sinä olet pikkuinen. Sinä voit istua tässä. Pikkuinen sinä olet minun. Okei, posi. Koitetaan hypätä tähän. Okei. Oh my. Mun pitää